hiihtokausi päättyy, niin sukset siivotaan hyväksi ja tuollainen pehmiä vaha, luistovaha sulatetaan mahdollisimman paljon suksen pohjaan ja säilytetään sukset pystyasennos ilman mitään siteitä. Eli siteet toki kiinni, vaan ei niputa niitä kirjalle, jotta ne on siinä omassa muodossaan. Ja säilytetään ne pystyasennos, ja nyt kun taas kelit alkaa, niin siihen riittää silloin ihan sen kesävahan siklaus, harjaus. Se on hyvin nimeytynyt kesän aikana se vaha sinne, niin se on ihan valmis sen siklauksen ja harjauksen jäljiltä. Luistopuolet on hiihtokunnossa. Pitovoitelu tietysti tehdään sitten kelin mukaan. Pohjustuksen aluksi irtolika pyyhitään pois nukkaamattomalla liinalla. Tämän jälkeen voidejäänteet harjataan messinkiharjalla. Messinkiharjaa käytetään pohjustuksessa ja nailonharjaa kelivoitelussa. Saatavilla on myös yhdistelmäharja. Sulata pohjaan pehmeä luistovaha. Lisää reilu kerros, jotta rauta liikkuu helposti voiteen päällä. Pidä rauta koko ajan liikkeessä ja muista, että lämpötila on sopiva, kun voide sulaa, mutta ei käryä. Siklaa pohjavaha heti lämpimänä pois niin hyvin kuin siklillä on mahdollista. Puhdista suksen olas erityisesti siihen tarkoitukseen kehitetyllä olassiklillä. Harjaa lopuksi messinkiharjalla reilusti kaikki näkyvä voide pois. Pyyhi lopuksi harjauspöly pois. Kelivoitelussa suksen luistopinnoille lisätään kelin mukainen luistovaha. Sininen luistovaha on yleiskäyttöisin luistovoide ja se on hyvä valinta kuntohiihtäjälle. Luistovoiteen valintaan on olemassa nyrkkisääntö, jonka mukaan karkealla ja roskaisella lumella kylmemmän kelin voide kestää pidempään. Sulata voide jälleen voiteluraudalla suksen pohjaan. Sulata siten, että voide vain käy hetkellisesti sulana. Anna suksien jäähtyä hetki kelivoitelussa ennen siklausta. Voit sillä aikaa puhdistaa esimerkiksi suksen olakset. Liikuta sikliä huolellisesti, jotta se ei lipsahda ja vahingoita suksen pohjaa. Harja kelivoitelussa nailonharjalla. Harjauksessa saa käyttää voimaa ja erään nyrkkisäännön mukaan sitä ei tee koskaan liikaa. Harjauksen jälkeen pohjassa erottuu hieno pohjakuviointi. Mikäli näet voiden lastuja, niin harjaa lisää. Toista kelivoitelu muutaman kerran, jotta luisto kestää pidempään. No, pitovoiteluhan on semmoinen asia, että se alkaa jo siellä suksia ostaessa ja valitessa, kun asiahan on niin, että hyviä suksia ja huonoja suksia, en mä tiedä onko niitä ollenkaan, vaan se pitää olla se hiihtäjän kanssa pari se suksi,
Eli se paino ja suksen jäykkyys on hyvin ratkaiseva tekijä siinä ja hyvänkin suksen saa toki voitelemalla pilalle, mutta huonosta suksesta ei saa voitelemalla hyvää. Ja voitelusta tehdään yleensä huomattavasti vaikeampaa, mitä se on. On normaali kuntoilija, joka ei yritä sekuntia halkoja, niin pärjää 2-3 purkilla ja 1 liisterituupilla kyllä aika lailla koko kauden. Pitovoitelus, jotta purkin kyljessä oleva kylmempi luke on aina pienempi, mitä mittarilukema siellä hiihtopaikalla. Niin sillä saadaan vaivattomimmin pito. Ja pitovoitelun tärkein asia, mistä se lähdetään, niin on aina se pohjavoide. Voideltiin sitten liisterikelille tai purkkikelille, mutta niin kuin kaikessa muissakin asioissa, niin se pohjan teko on kaikista tärkein, jotta se tosiaan pysyy, se voide sitten paikallansa siihen, minkä se laitetaan. Ja normaali hiihtelijä riittää, kun on pohjavoide. Pohjavoide on sama, käytettiin sitten liisteriä tai purkkivoiteita. Ja sitten jos on synteettisiä voiteita, pitovoiteita tuolta 0 pinnasta tuonne 6 asteihin, -6, niin niillä pärjää hyvin pitkälle. Tällainen -6 kerroksia ohentamalla, niin pelaa ihan tuonne 10-12 asteihin asti. Ja semmoinen tai suositus on, jotta uudelle juuri sataneelle lumelle on tervapohjaiset voiteet ja sitten karkeelle vanhoille lumille on synteettiset voiteet. Suosittelen kaikille kuntohiihtäjille, joille ei ole mahdollisuus ei ole paikkaa eikä aikaa sille pitovoitelulle tehdä niin kuin perinteisellä tavalla. Sehän on erinomaisen hyvä ratkaisu, teippi. Ja teippiä käytettäessä se on vielä tärkeämpi se suksen valinta, kun se on purkilla ja muilla voiteilla tehdessä, koska se on vakio, sen vahvuus. Ja purkkia ja muita voiteita voidaan aina vähän säädellä sitä paljon, kun sitä laitetaan. Niin teippi on kestävä ja sitäkin voidaan sitten hiukan... Tiedän, että teipilläkin tulee ongelmia siinä 0 pinnassa, kun sataa lunta, mutta sitä ei tarvitse kauhistella. Siihen on apu, kun ottaa vähän tervavoidetta ja peittää sen teipin näillä perinteisillä voiteilla, niin sillä saadaan aika pitkälle toimivuutta sinne hiukan nuoskemmallekin kelille. Ja eritoten se 0 uuden lumen keli on se ongelmakeli, niin kuin kaikilla muillakin. Oli voideltu tai teippi tai mikä hyvänsä, niin sehän se ongelmakeli on. Mutta silloin, jos siihen haluaa vain nopeasti laittaa uudet pidot, niin mekaaninen poisto, eli siklillä tai lastalla poistetaan vanhat voiteet ja laitetaan tämän päivän kelivoide siihen. Mutta jos sitä lähdetään oikein noilla kemikaaliilla siivuamaan, eli voiteenpoistoaineella, niin silloin se on kyllä syytä tehdä ihan aasta asti sitten pohjavoide lämmittää ja lähteä siitä, niin se on mun mielestä oikea tapa. Pitovoitelussa suksen pitoalue kannattaa merkata teipillä. Vanhan voiteen poisto onnistuu helposti mekaanisesti siklin ja voiteen poistoaineen avulla. Kastele sekä sikli että pitoalueen loppu voiteen poistoaineella ja vedä tämän jälkeen voimakkaasti siklillä pitoalue. Pese pohja lopuksi voiteen poistoaineen ja liinan avulla. Käytä tähän tarkoitukseen vain voiteen poistoon tarkoitettua ainetta. Puhdista pohja niin huolellisesti, että siihen ei jää vanhoja voiteita. Poistoaine sopii tähän tarkoitukseen hyvin ja se kuivuu heti käsittelyn jälkeen. Karhena puhdistettu pohja kevyesti hienolla hiomapaperilla.
pinta muodostuu mataksi ja se muodostaa hyvän tarttumispinnan voiteelle. Levitä ensin pohjaan yksi kerros pohjavoidetta. Muista, että pidon pohjavoide on aina sama. Sulata pohjavoide raudalla tai puhaltimella. Kiinnitä tämän jälkeen korkilla tasaiseksi, niin että voiteeseen ei jää ilmakuplia. Anna pohjavoiteen jäähtyä hetki. Levitä jälleen ohut kerros kelin mukaista pitovoidetta. Pidon valintaan on hyvä nyrkkisääntö, että kannattaa valita hieman vallitsevaa keliä pehmeämpi pitovoide. Levitä pitovoidekerros korkilla mahdollisimman tasaiseksi. Voiteeseen ei saa jäädä vaahtoa tai ilmakuplia. Toista pitovoiteen lisäys 3-5 kertaan. Ja muista, levitä ohut kerros ja levitä aina tasaiseksi. Kun pitovoide on saatu levitettyä mahdollisimman tasaiseksi, se toimii paremmin, eikä esimerkiksi jäähdy niin helposti kuin epätasainen tai paakullinen pitovoide. Pitoteippi asetetaan aina puhdistettuun pitoalueeseen. Poista vanhat voiteet tai teippi mekaanisesti aiemmin esitettyjen esimerkkien mukaisesti. Karhena puhdistettu pitoalue kevyesti teippirasian hiomapaperilla. Suksen pohjaan syntyy kuusenmallinen viistokuvio. Pyyhi hiomisessa syntynyt irtopöly pois. Aseta teipin pää alkumerkkiin ja kohdista rasian reunat suksen reunaan ja olakseen. Vedä purkkia tasaisesti ja pidä teippi tiukalla. Käännä rasia lopussa pystyyn ja katkaise teippi jämäkällä kiertonykäisyllä. Toista sama suksen toiselle olakselle. Kiinnitä teippi pohjaan rasian reunalla tai korkilla. Paina reilusti ja yritä saada teippi mahdollisimman tasaiseksi. Korkkia käyttämällä siihen saadaan hieman enemmän lämpöä, jolloin teippi asettuu paremmin. Tarkasta tulos. Ja jos teipissä näkyy kuplia, niin laita paperi takaisin ja paina se kiinni paremmin. Lopuksi kannattaa siirtää paperit teippien päiden kohdalle, minkä avulla voidaan painaa teipin päät hyvin ohuiksi. Ainakin pitoalueen etuosan teippien päät kannattaa painaa huolellisesti. Tämän jälkeen teippi on valmis, kunhan muistat siirtää ennen hiihtolenkkiä sukset hieman aikaisemmin ulkoilmaan.